Kiitoksia kansalaiset. Yönä hasta Eplan Espanjolia, Apla Andaluz. Iliaa. Elikkä espanjan kielen kurssi. Tää biisi kertoo siitä, kun Ville kävi keikalla Espanjassa. Ei Ville ole käynyt Espanjassa, se on käynyt Varanskassa. Elikkä viimeinen biisi, saa jorailla. Yeah. Sosialistit yritti värvätä Ville ja Ville oli aika myötämielinenkin. Ja kyllä huomaa. Valoihin asti ja sitten vasemmalle. Koska lippu luukku avataan, kuinka se Aprelata kyllä. Koska lippu luukku avataan, kuinka se Aprelata kyllä. Tänne vastaan, kuinka se mä koulun. Luego, alla keskiä. Liikenne valoihin asti, asti, sitten vasemmalle. Pajasta, pajasta, semaforo. Kiitos. Voi Maria Mainessa.